Suomessa julkiset palvelut ovat olleet seurausta hyvinvointivaltion rakennuksesta. Suomi seurasi toisen maailmansodan jälkeen hyvinvointivaltion rakentamisessa muita Länsi-Euroopan maita. Sen aktiivisin rakennuskausi ajoittui täällä 1960- ja 70-luvuille. 1990-luvun lamasta käynnistyi hyvinvointivaltion vähittäinen purkaminen. Lama tarjosi oikeutuksen säästötalkoille, mutta hyvinvointivaltion alasajo on jatkunut myös laman jälkeen muun muassa kestävyysvajeeseen, kilpailukykyyn ja kannustavuuteen vedoten. Kukaan ei osaa laskea, kuinka suuren laskun säästötalkoot ovat lopulta tuottaneet esimerkiksi mielenterveysongelmien ja hoitamattomien terveyshaittojen muodossa. Suomessa on tämän kehityksen myötä saatu jo huolestuttavia tutkimustuloksia, jotka koskevat eriarvoisuuden nopeaa lisääntymistä, sosioekonomisten kuolleisuus- ja sairastavuuserojen kasvua ja sosiaalisen liikkuvuuden vähentymistä. Toisin sanoen hyvinvointipolitiikan suunnanmuutos on alkanut näkyä. Yhdysvaltojen niin sanottu subprime-asuntolainakriisi johti rahoitusmarkkinoiden kriisiin ja nykyiseen talouskriisiin. Tämän uusliberaalin kehityksen mahdollistavana tekijänä on ollut valtion sääntelyn heikkeneminen. Köyhemmissä maissa riippuvuus rahataloudesta, yksityistäminen sekä julkisten palveluiden alasajo johtaa suurempiin seurauksiin kuin rikkaissa maissa. Valtiota ei uusliberalistisen näkemyksen mukaan kaivata sääntelemään taloutta ja tasoittamaan suhdannevaihteluita, eikä myöskään tarjoamaan ihmisille turvaa laskusuhdanteiden oloissa. Vaikka suomalaiset tutkitusti ovat hyvinvointivaltiojärjestelmän kannalla, järjestelmää on rapautettu jo pitkän aikaa julkisen sektorin suuriin kustannuksiin vedoten. Kaikki eivät välttämättä edes ole tietoisia heikennyksistä, koska niiden vaikutukset tulevat näkyviin viiveellä, eikä syy-seuraussuhteiden osoittaminen ole aina helppoa. Paineet julkisten palveluiden alasajoon sekä yksityistämiseen tulevat monelta taholta, niin ulkoa EU:sta ja maailman markkinoilta, kuin myös kotimaisilta yrittäjiltä, sijoittajilta ja muilta. Myös Suomi on lähtenyt monesti mukaan kansainväliseen verokilpailuun, mikä osaltaan ainakin nykyisen kaltaisessa mallissa nakertaa entisestään hyvinvointijärjestelmän rahoitusmahdollisuuksia. Verojen välttely joko laillisesti tai laittomasti aiheuttaa Suomelle vuosittain satojen miljoonien eurojen veromenetykset, kun veroja maksetaan alhaisemman verotuksen maihin tai varoja siirretään veroparatiiseihin.